Moi! Tervetuloa katsomaan uutta videota. Mä oon täällä tänään super pitkästä aikaa Miikan kanssa. Moi! Ihan super kiva, että tulit tänne. Yeah. Ja me testataan tällä kertaa TikTokin outoja tuotteita, tai sellaisia tuotteita, jotka on TikTokissa mennyt viraaliksi. Ja katsotaan, että kannattaako niitä ostaa vai onko ne ihan höpölöpöä. Mäkin oon nähnyt näitä tuotteita, niin pysy ihmeessä videossa mukana. Kyllä. Lähdetään testaa. Ennen kuin mennään testaamaan näitä itse TikTokin tuotteita, mä haluan kertoa, että tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Idol of Swedenin kanssa. Heillä on nyt ihan älyttömät alennukset käynnissä, eli kaikki heidän sivuilta on -50%. Ja jos sä shoppailet yli 69 eurolla, sä saat vielä 20% lisäalennuksen ja mun alekoodilla, eli tällä, sä saat vielä ilmaisen toimituksen, eli tämän parempaa alennusta mä en oo kyllä ikinä nähnyt. Ja niitten valikoima on laajentunut ihan älyttömästi. Sieltä löytyy kaikenlaisia laukkuja sun muita, mitä mä oon itse huomannut. Joo. Mä esittelen vielä nopeasti, mitä kaikkea mä tilasin sieltä, eli esimerkiksi tällaisen supermageen laukun, johon saa myös liitettyä AirPod-kotelot. Mulla on ollut pitkään hakusessa tällainen kunnon iso laukku. Kaikki mun seuraajat ja kaverit tietää, että mä raahaan aina niitä Ikean tai Markettien kasseja, joten tää tuli todellakin tarpeeseen. Toi näyttää tosi tyylikkältä. Joo. Todella tyylikäs. Ihan superhieno. Idol of Swedenilta löytyy totta kai myös puhelimenkuoria. Siellä on tosi laaja valikoima, supersiistejä, trendikkäitä kuoria. Mä tilasin sieltä parit tällaiset uutuuskuoret. Nää on mun ehdottomat lempparit, missä tulee toi kultainen yksityiskohta. Ja nää menee tosi kivasti myös kaikkiin pikkujoululuukkeihin. Kyllä, illanvietto on todella hyvä. Eikö laita viettämään? Sitten mä tilasin sieltä myös tällaisen puhelinpussukan. Tääkin on tosi kiva. Jos lähtee vaikka johonkin ruokakauppaan tai mihin tahansa, niin sä saat tonne kortin, tänne puhelimen ja sit vaan kaulaan. Siis pakko sanoa, että toi musta kultainen on tällä hetkellä todella tyylikäs, näyttää hyvältä. On! Ja mun oma lemppari, tässä on myös erikseen tää AirPod-kotelo ja sitten tällainen supertrendikäs olalle laitettava pikkulaukku. Mitäs tykkäätte? Ja tosiaan tästä löytyy toi koodi, millä saatte ilmaiset toimitukset, niin hyödyntäkäs. Kyllä, mä laitan vielä kaikki infot tonne videon alle. Ja nyt aletaan testaamaan. Ihan ensimmäisenä meillä on täällä tämmönen soiva pipo. Näitä mä oon nähnyt etusivulla ihan älyttömästi. Eli tässä on ideana, että kun sä laitat tän päähän, niin täällä on tämmöset pikku kaiuttimet, mistä sä kuulet sit musiikkia. Testataanko? Toi on vaan silleen, että miksi et sä vaan pitäis sit suoraan niinku AirPodeja ja pipoa. Mutta testataan. Elikkä täällä on tämmönen näyttö, missä on eri nappulat. Sit painetaan tosta pitkään, niin se menee päälle. Sieltä kuuluu ihan pienellä äänellä. Yhdistetty tuli puhelimeen. Tuliko? Tuonne ylös, joo. Et nyt se on yhdistänyt. Yhteydessä. Yes. Sit asetetaan niinku nää... täältä Spotify. Nää tota niin, korville. Okei, katsotaan, kuuletteko te? Kyllä toi tää toimii. Ja tää toimii tosi hyvin. No mitä mieltä sä oot tosta? Että jos toi, vaikka lenkillä toi voisi olla sen takia kiva, että kun ei tipu kuulokkeet. Jep! Toi voisi olla kyllä lenkillä kiva. Plus, että ne ei sit kastuisi ne kuulokkeet, koska mulla on muutama ahtisia kuulokkeet. Okei. Okay. Joo, siis mun mielestä on tosi kiva idea. Tää toimii ja se mikä täytyy myös sanoa, että mulle ei oikein sovi ikinä mikään pipo. Musta tuntuu, että mä näytän tosi hassulta. Niin eikö tää pipo sovi ihan hyvin mulle? Joo, kyllä toi sopisi niinku ulkoiluun. Et ei, toi vähän hassu konsepti, mun lenkillä voisi toimia kyllä joo. Seuraavaksi meillä on tällainen supermage viinipullon teline. Ja tän pitäisi pitää se pullo ilmassa. Joka näyttäisi siis siltä, että se leijuu. Mä oon nähnyt näitä tullut, myöskin. Kyllä, tullut TikTokissa paljon. Ja mä en ymmärrä, että miten se voi niin kuin käytännössä toimia. No siis tässähän leikitään siis tasapainopisteellä. Joo. Ja siis tää on mun mielestä tosi hieno, niin kun miettii sisustukseenkin. Mä laitan tän sit takas pakettiin ja annan jollekin viinin ystävälle vielä joululahjaksi. No niin, sieltä lähtee. Meidän glögipullomme. Apua, vähän jännittää, et kaatuuks tää. Wow! Se oikeesti pysyy, älyttömän siisti. Siis vitsi toi on hieno. On.
Okei, siis tollasen voi laittaa vaikka keittiön pöydälle tai ainakin siis hyllyn kattaus, päälle. Kattausideana, niin kun tekee kattauksen, tää on siisti. Joo. Siisti. Mua vaan pelottaa tää lasipöytä, että tää tippuu. Joo. Toimii. Ihan superhieno. Toimii, 5/5. Jes, meillä on nyt tästä myös tekolunta. Lähdetään testaamaan tätä. Tää on täydellinen tuote siihen, jos on vaikka jotain pikkujouluja tai jotain juhlia, just johon haluaa vaikka kattaukseksi tai johonkin lasten kutsuihin tai johonkin, jotka haluaa talviteemalla, niin jos tää toimii, niin tää on siisti. Siisti. Eli tässä on tämmöstä lumijauhetta. Tähän laitetaan lämmintä vettä ja tän pitäisi muuttua semmoiseksi. Onko tää kosteeta? Ei tää voisi. Vai onko tää sit kosteeta? Siis se näyttää ihan tuolta, mitä käytetään leivontaan, se leivijauhetta just. No, uskaltaanko me, meillä on tässä nyt iso kippo vettä, lämmintä vettä, niin uskaltaanko me vaan tunkea tää sinne? Tungetaan vaan. Oi! Sit tulee oikeesti lunta! What? Kattokaa! Siis mitä? Sun on pakko vähän sekoittaa sitä. Miltä se tuntuu? Siis kun tää on niinku lämmintä lunta. Koska toi vesi oli ihan lämmintä. Mut tää on niinku lunta. Nyt kun sä vähän sekoitat sitä, niin sitten ees tulla. Tää haisee tosi oudolta. Haistat sä sen? Haistan. Vitsi, tää on makeeta. Tää on ihan niinku oikeeta lunta. Mitä me ollaan mieltä tästä? Ihan älyttömän siisti. Ja nyt sitä tulee vaan entistä enemmän, kun sä sekoitat. Se jotenkin laajenee. Me laitettiin liikaa sitä, kun sä kaadoit sen koko purkin tänne. Totta. Tää seuraava tuote on sellainen, jonka varmasti ihan kaikki on nähnyt TikTokia tai jotain muuta somekanavaa selaillessa. Eli sellainen tän hetken iso trendi, tällainen huppari peitto, huppari viltti, miksi näitä sanotaankaan. Ja me tilattiin tällainen pinkkinä. Täytyy sanoa, että tää on, vaikuttaa tosi lupaavalta. Täällä on tällainen niin kuin superpehmeä karvavuori sisällä. Tää vaikuttaa söpöltä. Lähdetään testaa tätä. Joo. Tai pinkki väri pukee sua. Oo, söpö! Eikä. Ihan super söpö. Siis, tää olisi kyllä ihana, jos ei olisi mitään niinku paitaa alla, niin laittaa päälle alla kotona. Tää on todella pehmeä. Siis, tää tuntuu kuin mulla olisi peitto päällä. Ja näyttää. Tää on tämmönen. Hei, chinchilla tasku. Tänne voi laittaa dimpon tai dillun. Ja sininten kanssa voi katsoa. Kestä! Ota kulan alta. Ei, mä kestä, miten sepä voi olla. Nyö, katso, se meni sinne. Katso. Ei! Moi pyöntä. Aivan söpäin. Hei, mikä annetaan arvosanaksi tällä? Tää on ihan huippu. Sitten meillä on tämmönen TikTokissa näitä tämmösiä kaikenlaisia lamppuja näkynyt ihan älyttömästi, missä tulee kaikenlaisia niin kuin tähtitaivasta ja muuta vastaavaa, niin meillä on nyt testissä yksi tällainen lamppu, niin lähdetään katsoa, miten tää toimii. Joo, ja mun muistaakseni tämän lampun nimi oli Golden Hour Lamp, eli tää on tää aika päivästä, kun kaikki tykkää ottaa Instagram-kuvia, niin jos sä haluat luoda sen saman valaistuksen sun kotiin, niin tän lampun pitäisi luoda se. Ja tosiaan meillä on täällä tää lamppu, ja kattokaa, että tuoks tää nyt sitä tunnelmaa. Täällä on monenlaisia sävyjä. Eli tässä nyt näkyy, jos ajattelisit, että olisi ottamassa vaikka Insta-kuvaa tai haluaa muuten tällaista kivaa tunnelmaa kotiin. Mun mielestä toi on aika makea. Tää on kiva. Ja tää on niin kuin mennä oikein näköinen. Joo, ja sit me testataan vielä ottaa IG-kuva tässä valaistuksessa. Mä laitan sen tohon. Ja sit täältä pystyy säätämään tätä, että kuinka himmeä sit laitetaan tai voimakas. Eli tässä näkyy vielä, miltä tää näyttää, eli siitä tulee pelkästään tollanen ympyrä. Se ei ehkä silleen niinku huoneen valaistuksessa just oo. Niin, kyllä. Et se on enemmänkin niinku Instagram-kuvia varten. Joo, tää on tämmönen illuusion luoja. Joo. Toiseksi viimeisenä juttuna meillä on tällainen kotitekoinen elokuvateatteri sun puhelimelle. Eli sä voit laittaa sun puhelimen näytön tähän vaakatasoon ja sitten tää zoomaa sen muutaman kerran isommaksi. Eli jos sulla ei ole vaikka läppäriä tai telkkaria ja sä haluat katsoa isommalta näytöltä sun puhelinta, niin tämän pitäisi olla täydellinen tuote. Eli tässä nyt näkyy, miten se suurentaa sen. Tuolla puolella on toi pieni puhelin, pieni. Ja sit se
isontaa sen niin kuin noin isosti. Mä oon hyvin hämmentynyt, miten toi ei vaikuta kuvanlaatuun negatiivisesti, vaan toi kuva näyttää oikeesti hyvältä. Joo, siis mä en tiedä, että saako sitä kunnolla niin kuin edes selvää tässä, että miten se niin kuin, kuinka paljon isompi se oikeesti on. Tää ei anna oikeutta sille. Joo. Hämmentävää. Toi on oikeesti hyvä. Niin kuin, se ei vaikuta laatuun mitenkään negatiivisesti. Jep, ja tää on tosi kätevä ottaa tälleen vaan mukaan ihan mihin vaan. Minkä hintainen toi oli? Tää oli muistaakseni 8 €. No ei paha. Ei on paha, se halvempi kuin televisio tai tietokone. Joo, ja hei, tässä vaiheessa muuten pitää sanoa, että kun kyselette, että mistä nämä tuotteet on, niin ne on kaikki tilattu tuolta Amazonista. Sitten meillä on tämmönen Pimple Pass, tekofinni, tämmönen illuusiojuttu. Ja näitä on nähnyt todella paljon TikTokissa, että jäljitellään finnien poksuttelua. Tuommoinen tyyny. Joo, siis mä tiedän, että finnien puristelu on jollekin oikein semmonen niinku fetissi. Fetissi ja intohimo. Ja mä oon nähnyt sikana tästä tehtyä videoita, kaikki semmosia ASMR ja stressinlievitysjuttuja. Ja ihan puhtaasti sitä, että kuvataan, kun poksuttelee. Joo, siis mun mielestä se on tosi ällöä. Mä en oo ite ikinä tykännyt finnien poksauttelusta, mun mielestä se on ällöä. Mutta tää on hygienillisempi tapa nauttia tosta fetissistä. Joo. Eli meillä on tosiaan toi Pimple Pass-aine on nyt täällä tämmöisessä lämpimässä vedessä. Tän pitää olla täällä 2-5 minuuttia 80 asteen vedessä. Sen jälkeen me laitetaan se tämmöisellä pipetillä tonne finnityynyyn. Sitten tulee kohtalon hetki. Ei se toimi. Kyllä sä ootko tuli tota tolleen. Mut se näytti ihan eriltä niistä muiden TikTokeissa. Kato. Kyllä se toimii! Yäk, kyllä tää toimii! Kato! Joo! Yäk! No, mikä se on sun MP tästä pimple-popperista? Ällö. Mut mä tajun, että ihmisillä on niinku tollasia intohimoja. Joo, mä sanoisin tälle, että ei jatkoon. Mut onhan toi silleen hygienillisempi tapa kuin se, että sä menet poksuttelee poikaystävän leukaa. Jep. Yes, hei, tässä oli kaikki tämän videon TikTokin tuotteet. Täällä oli paljon tosi hyödyllisiä juttuja ja sit aika älyttömiäkin juttuja. Mutta toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Hei, jos sä oot nähnyt näitä tuotteita edes 2 sun etusivulla, niin jätä tykkäys, niin me nähdään, että kuinka moni teistä on kohdannut näitä tuotteita aikaisemmin. Jep, ja hei, muistakaa toi Idol Swedenin superhyvä tarjous. Mä laitan vielä tähän kerralleen ton koodin, millä sä sait vielä ilmaisen toimituksen. Ja tuolta videon alta sä pääst linkillä Idol Swedenin alennuksiin. Jos sä katsoit tän videon tänne asti, kommentoi videon salainen sana, joka on... Finni! Finni! Ja täältä tulee edellisen videon salaisen sanan kommentoijan shoutit Anu Hirvikallio Henki. Nää videot on best. Ihan superkiva, että tykkäsitte noista Halloween-spessuista. Toivottavasti tykkäsitte myös tästä videosta. Ootte parhaita. Ja me nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Moi! Moi. Bye. Bye.